Marja Suominen ja Minttu Vetteranta, onnittelut vuoden jatkosoppareista. Kiitos. Olikos Minttu helppo päätös jatkaa Porissa? Oli, että tässä nyt ensimmäistä kokonaisesta Superpesis kautta te pelaan, niin ja kasvattajaseura kyseessä, niin tänne on aina kiva jäädä. Ja miksi mä täältä sitten lähtisin, että Pesäkarhut on hyvä seura, niin kiva jäädä. Mites Masu, onko outoa kirjoittaa sopparina ajoissa? Ei, se tuntui ihan hyvältä, että on niinku ensi vuonna varma paikka ja sitten nyt voi keskittyä vaan playereihin.